Arvoisa yleisö ja varhaiskasvatuksen koulutusten kehittämisestä kiinnostuneet kuulijat. Varhaiskasvatuksen henkilöstön koulutuskenttä on varsin laaja ja monimuotoinen moneen muuhun koulutuksen toimialaan verrattuna. Koulutuksia toteutetaan niin toisella asteella, ammattikorkeakouluissa kuin yliopistoissakin. Yhteistä koulutusten kehittämistä ja yhteistyötä on kuitenkin ollut yllättävän vähän. Varhaiskasvatuksen koulutusten välisen yhteistyön kehittämisen tarve on tuotu esiin jo monien vuosien ajan eri yhteyksissä, kuten varhaiskasvatuksen koulutusten arvioinnin yhteydessä vuonna 2013. Tähän yhteistyön kehittämisen tarpeeseen asetettiin helmikuussa 2019 vajaaksi 8 vuodeksi varhaiskasvatuksen koulutusten kehittämisfoorumi ja sen puheenjohtajaksi professori Kirsti Karila. Foorumin tehtäväkentästä muotoutui hyvin moninainen tavoitteiden joukko. Haasteita omalta osaltaan on tuonut varhaiskasvatuksen viime vuosina toteutuneet laajat toimintaympäristön muutokset, kuten lainsäädännön muutokset, joilla on ollut vaikutuksia myös koulutuksiin, niiden toteuttamiseen ja kehittämiseen. Tämä tietenkin osoittaa sen, että varhaiskasvatuksen koulutukset kehittyvät osana yhteiskunnallista, koulutuspoliittista ja varhaiskasvatuksen yleisempää kehystä. Foorumin työn tämän vaiheen päättyessä voidaan todeta, että sen työ koulutusten yhteistyön kehittämiseksi on ollut erittäin merkityksellistä ja uraauurtavaa. Koulutukset ovat muiden varhaiskasvatuksen tahojen kanssa tulleet toisilleen tutummiksi ja tiivistäneet yhteistyötään. Tätä työtä tulee jatkossa myös jatkaa. Foorumin työn alkaessa kävi ilmeiseksi, että yhteistyön tiivistämisen perustaksi tarvittiin eri tahojen yhteistä näkemystä, ymmärrystä ja tulkintaa koulutusten ja niiden yhteistyön nykytilanteesta, ominaispiirteistä, kehittämistarpeista sekä yhteistä käsitteistöä keskusteluun ja vuorovaikutukseen. Tämä on ollut ansiokas ja arvatenkin ei aina kovin helppo pohjatyöfoorumilta, jonka jälkeen vasta on päästy käsiksi kehittämisehdotusten laatimiseen. Tämä pohjatyö ja kattava loppuraportti ikään kuin varhaiskasvatuksen koulutuksen kattavana perusteoksena tulee kantamaan hedelmää myös tulevaisuudessa, kun koulutusten kehittämistä jatketaan. Nyt käsillä olevat kehittämisehdotukset ovat syntyneet omalta osaltaan foorumin keväällä 2020 järjestämissä aluetilaisuuksissa ja monipuolisessa jaostotyössä. Jaostot ovat paneutuneet kansalliseen ja kansainväliseen koulutusta koskevaan tutkimukseen, määrällisen henkilöstön ennakointiin, joustaviin koulutuspolkuihin ja täydennyskoulutukseen sekä henkilöstön osaamisprofiileihin. Kaikki nämä aihepiirit ovat sellaisia, että niistä ei ole aikaisemmin ollut koottua tietoa eikä systemaattisia kehittämisehdotuksia. Minulle jäi erityisesti mieleen jaostojen esityksistä se, että varhaiskasvatuksen työvoimatilanteesta ja tarpeista saatiin nyt ensimmäistä kertaa kansallista ja alueellista tietoa. Varhaiskasvatuksessa on jo oletettua enemmän joustavia koulutuspolkuja, joita kehitettäessä tulee muistaa kuitenkin koulutuksen laatu sekä täydennyskoulutuksen järjestämiseen liittyvät moninaiset kehittämistarpeet, yhtenä niistä systemaattisuuden ja vaikuttavuuden lisääminen. Lisäksi koulutusta koskevan tutkimustiedon tarve ja sen monipuolisempi hyödyntäminen ovat ilmeisiä. Varhaiskasvatuksen osaamisprofiilien laatiminen on ollut haasteellista, mutta esitykset koulutusten tuottamasta yhteisistä ja eriytyvistä osaamisista luovat hyvän pohjan jatkotarkastelulle ja lisäselkiyttämiselle. Näiden kehittämisesitysten pohjalta on hyvä jatkaa laajemmin varhaiskasvatuksen ja erityisemmin koulutusten kehittämistä. Hyvät kuulijat, varhaiskasvatuksen koulutusten kehittämisfoorumin loppuseminaari oli suunniteltu toteutettavaksi tänään laajana eri tahoja osallistavana seminaarina. Koronatilanteesta johtuen VKF:n kehittämisohjelma ja sen sisältämät kehittämisehdotukset joudutaan kuitenkin valitettavasti julkistamaan aiottua suppeammassa muodossa. Opetus- ja kulttuuriministeriön sivuilta on tästä päivästä lähtien löydettävissä VKF:n loppuraportti, esite ja tiedote. Sinne myös jatkossa päivitetään ajankohtaista varhaiskasvatuksen koulutuksesta koskevaa tietoa. Me OKM:ssä jaamme foorumin kokoamaa tietoa myös laajoille yhteistyöverkostoille ja tähän työhön kutsun teitä kaikkia mukaan. Minulla on ilo kertoa, että varhaiskasvatuksen koulutusten kehittämisfoorumin työ saa myös jatkoa. Olemme ministeriössä päättäneet, että heti tänä keväänä rakentuu kehittämisehdotuksista toimenpidesuunnitelma, jossa määritellään kullekin kehittämisehdotukselle tehtävä, vastuut ja aikataulu.
WKF tulee myös saamaan kevään 2021 aikana jatkoa, eli uusi foorumi tullaan asettamaan tämän kevään aikana, kun toimenpidesuunnitelma on ensin laadittu. Tällä hetkellä vielä lausuntokierroksella olevan koulutuspoliittisen selonteon linjausten mukaisesti niin WKF kuin opettajankoulutuksen kehittämisfoorumi tulevat jatkossa tiivistämään yhteistyötään ja asettumaan osaksi laajempaa opetus- ja koulutusalan koulutusten kehittämisfoorumia. Haluan lopuksi kiittää varhaiskasvatuksen koulutusfoorumia, sen puheenjohtajaa professori Kirsti Karilaa ja kaikkia jäseniä, ohjausryhmää ja jaostoja paneutuvasta, varsin vaativasta ja kauaskantoisesti kehittämistä edistävästä työstänne. Niin kuin koulutusten yhteistyön kuin varhaiskasvatuksen veto ja pitovoiman kehittämiseksi jatkuu.